Nämä tuijat ovat semmoinen juttu, että ne askarruttaa monia, ne on kalliita ja muita. Ja meillä on tässä hyvä esimerkki. Tehdään video siitä. Minkä sikäinen tämä on, mutta tuuri? Noin 10 vuotta. 10 vuotta. Niille pitää antaa mitä? Niin, tukkapölyjä. Tukkapölyjä välillä. Muistakaa tämä. Joo. Lähdetään tuijan kasvatuksen ABC. Kyllä. Ensimmäisenä esittelyssä timanttituija. Se on tollainen. Se kasvaa juuri noin. Okei, ja seuraava. Montas tuijaa meillä tuuri pihassa on? Niitä on aput 350. Joo. Eli riittää omiin tarpeisiin ainakin. Pannas pieni oppitunti tähän tuijan hoitoon. Eli ensimmäinen nyt on kevät ja leikkausaika. Leikkaa tuijat heti, kun vaan mahdollista. Silloin aurinko ei pääse niitä polttamaan vuosikasvusta pois. Ja kunnon vehkeet. Tässä on tällä akkusaha, millä voidaan heittää noin latvat tuolta pois. Tässähän on kyseessä Kanadan tuija, sen varsin tiesitkin. Mutta siitä myöhemmin lisää, että tästä nyt lähdetään. Ja tämä on tosi kovaa hommaa. Erityisesti kun pihassa on about 350 tuijaa, niin kovaa kuntoisemmallekin atleetillehan tämäkään voiminen. Mutta tosiaan tuijahan tekee myös käpyjä, tiesitkö sitä? Nämä on tämmöisiä hyvin pieniä tällaisia. Näitä keväällä löytää. Mitä vähän tälle silitellä, kun hevosta ja muuta antit lähtee, mutta myös tuija tekee käpyä. Tässä on muuten kyseessä timanttituija. Hän oli Kanadan tuija, tämä on timanttituija. Joo, jatketaan. Tässä on sitten malliesimerkki hyvästä tuija-aijasta. Just vetäisin sen, niin se on nätti kaunis, sillä menee hyvin. Veikkaa muuta monta tuijaa tuossa aijassa on. Mitä veikkaisit? Tuo nyt on about sellaisen ehkä 10-15 metriä pitkä. Se on hieno. Pistähän veikkausta tulee. Ja lannokkeesta sen verran, että nuorille tuijille, niin tämä Kekkilän havu- ja rodonlannote. Tää toimii ainakin moneen vuoteen asti salata. 3 ehkä. 5-3. Täällä. Ja vettähän tuijilla pitää olla, että se on niinku se juttu. Se huolehtikkaa. Ei siinä mitään, asia hyvä. Nyt esittelyssä Kanadan tuija. Mikä tuure ero on? Ne on tuuheempi tuija. Kyllä. Joo, timanttituija kasvaa. Se on kuin tolopassa, mutta tämä joo. Tässä on tämä on Kanada. 5 tuija, 5 joo, vuotta 25 lantia. Aita. Tämä on Kanadaa. Tuuren kanssa analysoi ja tätä tuija hommaa, niin sanoppa tuo nyt tännekin, että joo, puhutaan näin, että tuija on varjon kasvi. Voisi olla varjossakin. Mutta kyllä se auringosta tykkää. Kyllä, se on juurikin näin. Ja tässä on hieno esimerkki tämä aita sitten taas tässä. Ja tässä oli X määrä antaa hänen arvata, monta tuijaa tässä nyt sitten on. Niin toiko on kuutosta ja tuolla puolella, niin kasvaa huonommin, mutta tällä puolella viihtyy paremmin. Kyllä. Niin kuin tänne, se on juuri. Mikä oli mutta se laulu, mitä pienille tuijille pitää laulaa? Mitä se tulee sellille veisamuutta? Olet tuija mun rakkahimpaa. Se on just toi. Mikä se velli? Se on Eemolli. Joo. Hoomollista ei kasva, mutta Eemollista käy. Joo, ja on näin. Miksi tuijia, pieniä tuijia, niitä pitää käydä puistelemassa. Se lähtee peroset pois. Ja se sieltä, valkoinen perho. Niin, se valkoinen perho lähtee pois ja silloin, kun hämähäkin seitti ja se lähtee pois ja silloin tuija voi pyvistä. Sitten tuijia puistellaan. Eli ei perhosia. Niin, ei perhosia, joo. Vaan tuijia. Nimenomaan. Joo. Muistakaa tämä. Tuijahan täytyy käsitellä kuin naista hellävarren, mutta kuitenkin rohkeen otteen. Nyt tämä on esimerkki, miten pyöristetään pakarat. Ja sitten muuten kaikille tiedoksi, ketkä huputtaa keväisin niitä tuijia, niin se on aivan turhaa homma. Puutarhurilta varmistu tieto. Se, miksi tuijat ruskettu, johtuu siitä, että niiden juuret ovat jäässä. Niille täytyy joko lapioilla lunta tai laskea vettä, että ne juuret suloina saa vettä. Ei se aurinko niitä polta. Se on näin. Eikö se muuta tuure mene näin? Niin. Joo, se on juuri näin. Muistakaa tämä. Joo, tämä on tuivio sitten. Se on tuija sukulainen. Sitten on vähän lumi painaa, mutta se nousee tuolta ylös sitten keväällä. Joo, ei pidä sotkea keskenään. Joo. Tuivio, tuijat. Siinä on meidän vanhin tuija, se on noin 7 metriä. Se on ikää 17 vuotta. 17 vuotta, jes. Ja tuijan kasvatuksen 2 periaatetta. Tuure, ensimmäinenhän oli tykkää tuijista, hoida tuijia. Kyllä, ja myös puistele niitä. Ja puistele. Ja sitten oikein hyvin, kun tuija viihtyy, niin meillähän on tehnyt myös siellä on tällaisia taimia. Kyllä, he tekevät myös niitä. Muistakaa tämä.